Telakone teki viime vuonna uuden myyntiennätyksen ja tämän vuoden telakonepäivillä rikottiin monia muita pienempiä ennätyksiä. Telakonepäiviin oli tyytyväinen myös Hyundai Europen myyntipäällikkö Bart Bripples. Yes, good afternoon. Bart Bripples, Hyundai Construction Equipment Europe. I'm glad to hear to enjoy the open days of Telakone, one of our first partners in Europe. Also one of the most trustful partners, always open to help us with new premises, with new machines. So for example, today we had the first 430LC all over Europe sold here in Finland. So we were glad that we could enjoy this very happy moment, as for us, Hyundai Construction Equipment, as well for Telakone in Finland. Joka vuosi telakonepäivillä luovutetaan koneita ja kätellään konekauppoja. Niin myös tänä vuonna pitkälti 20 konetta. Ja kun mukana ovat lähes kaikki merkittävät varuste- ja laitetoimittajat sekä rahoitusyhtiöt, koneen miehille riittää katsottavaa ja koettavaa. Marttiini mukana Telakoneen talvipäivillä ehdottomasti. Joo, käsitykseni mukaan nyt on 15 telakonepäivät ja henkilökohtaisesti olen täällä nyt 6. kertaa ja tämä ilmapiiri ja yleisömäärä täällä, niin kyllä tämä on vähän konemyyjän must-tapahtuma joka vuosi. Joo, olen ollut joka ikisillä telakonepäivillä ja täällä on aina ihan yhtä hyvä tunnelma. Mukava tavata telakoneen myyjät ja muu henkilökunta ja ennen kaikkea meidän yhteisiä asiakkaita. Maanrakennustoimialalla kauppa käy. Kyllä täällä on rahoittajankin hyvä olla mukana. Nordea on ollut telakonepäivillä jo 20 vuotta mukana. Täällä on hyvä olla. Täällä tapaa lyhyessä ajassa kaikki yhtiön myyjät, asiakkaat ja paljon yhteistyökumppaneita. Tämä on erittäin hyvä alku työntäyteiselle keväälle ja kesälle. On täällä lapsillakin ihan hauskaa. Monille telakonepäivät on yksi alan tärkeimmistä tapahtumista. Ja esittelypaikoille ilmoittautujia on joka vuosi enemmän kuin mukaan mahtuu ja se näkyy myös tunnelmassa. Joka keväinen telakonepäivät Humppilassa on yllättävän lähellä.